huomio. Vaihevika Keravalla aiheuttaa tällä hetkellä äänijunaliikenteessä myöhästymisiä sekä joidenkin junien peruutuksia. Siis vaihevika Keravalla aiheuttaa. Aiheuttavan teknisen häiriön vuoksi. Mistä passagerille?
Vi är tvungna att vänta en stund på grund av en teknisk störning som beror på kölden. Ladies and gentlemen, we have to wait a while as due to a technical disturbance caused by the cold weather. Kotman aikaa tässä ennen kuin pääsemme Keravalle. Jälkeen pahoittelut tästä. Stop standing on our